Tänään olisi testivuorossa tämmönen Sound Digitalin pikkupääte. 400.2D Evo. Lähdetään tosiaan tällä testaa soittaa passoja. Katsotaan miten sitä lukua saadaan. Tämähän antaa pihalle 14.4 volttiin 522 wattia sillattuna. Tää on tosiaan 4 ohmin versio ja tuo 4 ohmiin tuo lukema. Ja nythän se tulee 2 ohmiin, niin saadaan se imppi tähän järkevästi. Juu, lähdetään testaamaan. Tämmöstä pikkukikkaretta. On näissä vähän niinku sama näkymään näin. On näissä vähän niinku tuota tätä koko eroa. Näillä vahvistimilla. 35 kiloneen ja 400 wattia. Mutta juu. Lähdetään testaa tosiaan tuota noin, niin se roikkuu tosi hyvin RCA-varassa. Täällä on nuo Four Connectin nuo Sake 2 RCA-kaapelit, niin näillä kyllä pysyy vahvasti vaikka noinkin. Mutta juu, lähdetään testaa tuota. Olisi kaikki valmiina testiä varten. Siellä näkyy miten roikkuu hienosti tuo 400 wattinen Sound Digitalin päät. Tuo tosiaan tuli mulla tiskan teille, niin kiitoksia vaan Janiku99. Sen kautta tuon saa. Lähdetään tosiaan testaamaan lukua vaan, sehän meitä kiinnostaa. Niin katsotaan eka ottaa tuo piikkitaajuus. 20 Hz to 60 Hz sine sweep. Juu, lähdetään testaamaan tuolla 5.8. Eli tuolta 5.8 taajuus ja katsotaan millä sitä lukua tuolta lähtee. Sieltä 5.8. Aika hyvä lukema tuli tuolla vahvistimella jo. 147.47. Kyllä, ihan ok lukema. Sitten olisi kysymys. Lähdetäänkö testaa tällä eBayn 20 euron vahvistimella? Että minkä verran tällä lähtee lukua? Tää tosiaan maksoi jotain 19 euroa, ehkä muistaakseni. 600 wattin mukamas, mutta tästähän mä mittasin joku 130 jotain wattia ja tää oli speksattu 150 wattia RMS. Lähdetään tätä testaa, jos ihmisiä kiinnostaa, niin kokeillaan ihmeestä, voi tällaisten lähteä.
pistäkää kommenttia, jos kokeillaan tällä näin. Minähän kokee. Jees, ei tällä kertaa nyt muuta. Seuraavaan videoon.